tekeekö sen tunteen, kun siis oikeasti sun voi tulla nyt ihan milloin vaan viesti, että sua tullaan hakemaan? Tai niinku, että ne on odottanut alhaalla. Mä oon menossa siis Asemafest-tapahtumaan. Olen valmis lähtöön. Nähdään. Ei, nyt mä menen ihan väärään suuntaan. Nyt ei mennä tonne. Nyt tää pelottuu. Joo, ootas nyt. Nyt menee väärään suuntaan. Mä en tiedä kenelle nää hurraa, mutta... Tää on niinku meidän maailmassa, perään tätä muuta. Mä luulen, että me ollaan niitä pesäpalloilijoita. Mut siellä ne huutaa. Tää on aika randomeita. On tää kyllä vähän outoa. Kävellään koko kentän poikkeet. Tämmöstä tänään. Roni uhrautui ja se on tuolla ulkona. Sitä ympäröi kaikki. Varmaan kaikki, ketä tuolla on. Te ette kyllä näe, kun tää on niin laaja. Mut siellä se on. Toisessa pääsee takaisin. Nähdään Asemafesteillä. Ketkä lähtee tulossa sinne nimet meni ihan oikein. Ronni tekee tää pinksu ja dataifikation. Ronni johtaa tällä hetkellä, miten? Kaksi ei, me ollaan tasapeli. Ronni johtaa. Yllättäen mä johan. No niin, sun vuoro. Lähtee toinen kierros. Näyttäkää paremmin. Miksi mä oon aina se, kuka häviää? What a space. Näin. Noniin. Nyt se on aina. Ei kai vielä, voi vitsi. Noniin, vielä yksi kierros pitää jaksaa. Mitä te teette? Ja tässä löytyi syy, miksi Delta voitti. Muistaakseni sä et heittänyt tossa kaatoa, mutta siis... Sit mä voin muistaa kyllä väärin kanssa. Kyllä mä oon aika varma, että se meni näin. Casual. Ei se noin. Tulee vaan näyttää, että tämä on kauhean kiva kala. Se on oikeastaan tosi siis kiusallinen. Tämä on vaikka kiva tönti. Se suhtuu, kun mä käytin keinoissa muuten. Niin no, toihan ei ole totta. Kiitos. Kiitos. Voit sä kirjoittaa myös mun selkään? Apua. T-paitaa. Joo. Näinkö sun ihon ajattelun kirjoittaa? Siinä on sujuksia. Haluatko sä tähän kohtaan? Kaikki tulee tänne. En mä pysty. Näin. Voi. Mä katson sen videon, missä sä olet. Mikä tän videon nimeksi tulee? Sitä en oo päättänyt vielä, mutta se näkyy sitten. You shall never leave. Näin, nyt ollaan perillä. Kiitos, oli kiva päivä ja kiitos kyydistä. Moikka! Vihdoin kotona, kello on 11:30. Mä suunnittelin, että mä kuvaan tänään vielä ehkä jotain videoa niin kuin tän lisäksi. Tai sitten mä editoin yhtä toista videoa, mutta 11:30 himassa ei oikein kerkee. Mutta mä ajattelin, että mä lopetan tän videon tähän. Koska mä nyt oon tehnyt kaikki jutut, mitä mä haluan tehdä ennen nukkumaanmenoa. Mulla on huomenna 8 aamu. Kuolen. Musta tuntuu, että mä nukahan saman tien. Mä en siis kato varmaan puhelimesta mitään. Mutta mä nähdään ensi videossa ja katsotaan sitten pian. Moi moi!